Tämä on 3 kertaa 2 kertaa tulee loista. Kun se fyysisen vetää 4 palaa, se pitää tehdä silleen, että se ei sitten pitää olla jotenkin pöytään sitten olla se tiilu. Saa sitten tiivostaa se ei ole. Tää on puhutaan siis alakohta. Joo, eli tää on meidän sauksin takkamana ja näin. Tämä yleisö. Tässä on 3 kertaa 2. Se mikä tossa on. Noin perkkyy tulee. Noin. Päällä. Samassa näen täällä tyhjää täällä takana. Tässä on sekin on tehty. Tämä siirretään. Näin. Varrat joutuu valmiiksi. Mahdollisimman pitkä. Näin. Sitten keikka vedetään. Sitten näin. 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 Ja näin. Ja pystynyt näin. Kolme kertaa kakkonen. 3 kertaa 2. 2 kertaa 1. 2 kertaa 2. 2 kertaa 1. Eli yksi pala on. Joo. Tää tulee vaan se farfisa. Eikö panna ne alumiinihommat? Ja tuo tänne nää. On se hyvä, että meillä on Tetriksen pelaajia paikalla.